No niin Ville, meidän vaalikampanja alkaa olla lopuillaan. Me lähdettiin tästä parvekkeelta tekemään sitä Kangasalan keskustasta ja noin 3 kuukautta on tehty nyt työtä. Aika on mennyt kyllä nopeasti. On ollut mukavaa. Oikein onnistunut kampanja. Kyllä, me ollaan joka päivä tehty työtä ja tavalla tai toisella oltu ihmisten kanssa tekemisissä. Joo, kahvitusta ja sen semmoista. Aika paljon jalkauduttu tuonne Kyllä. järjestään, että ei tässä kyllä paljon ole istuskeltu. Perhe meillä on ollut aika kärsivällinen. He on tukeneet meitä paljon, puolisot, ja jakaneet mainoksia ja auttaneet meitä kirjoituksissa ja kampanjan tekemissä yleensä. Kiitos heille siitä. Joo, kiitoksia. Mutta mites sulla, onko jäänyt nyt jotain vahvasti mieleen? Joku kohokohta tai? Oikeastaan kaikki ihmiset, joita on kohdannut, niin on jäänyt mieleen. Mutta sitten sote-paneeli oli Sahalahdella erityisen mieleenjäävä. Siinä oli hyviä aiheita. Sieltä mä sain itsekin tosi paljon. Mä olin mukana siellä niin kuuntelijana tosin, mutta... Entäs itse? Mitä sulle jäi mieleen? Ihan päällimmäisenä on totta kai tämä nuorten paneeli, missä pääsin edustamaan. Ja se on ollut mieleenpainuva. Tosi hyvin järjestetty, kiitos järjestäjille siitä. Ja siellä oli todella hyvä meininki. Mä näin sen videon ja se vaikutti sille, että nuoret tykkäs tosi paljon, että olit siellä. Joo, sen tunnelman mä oon saanut kans siitä. Onko tullut palautetta muuten? Joo, nyt on tullut hyvää palautetta. Varsinkin jos lähdetään vertaan viime vaaleihin, missä mä olin tosi aloittelija ja tein yksin kampanjaa, niin nyt on ihmiset selkeästi aktivoitunut enemmän. Aika paljon on tullut viestejä, sähköposteja, puheluita. Just lähtiessä tuli 1 puhelu, niin oli tosi kiva vastata siihen. Että ihmiset kysyy, niin se on hyvä asia. Mutta hei, muutama päivä aikaa. Kierretäänkö vielä loppuun asti? Kyllä. Nyt on vielä tarkoitus tässä lähteä jalkautua tuonne sitten lauantaina Sahalahteen kahvia. Ja sitten me jäädään odottaa tuloksia. Meitä voi äänestää mun numeron 91 kuntavaali ja 2213 aluevaaleissa. Minun numero on sitten 124 kuntavaaleissa ja 2299 aluevaaleissa. Ja maaseudun puolustaja totta kai. Ville, mä kiitän sua kaveruudesta. Tää oli tosi hyvä kampanja tehdä sun kanssa ja en olisi ikinä uskonut, että tää menee näin hyvin. Ja tiedätkö mitä, mulla on vähän haikea olo nyt, kun tää loppuu. Ja toivottavasti me ollaan sitten yhteistyökumppaneita siellä valtuustossa. Kyllä se jatkuu ihan saumattomasti yhteistyö. Tää on vaan yhden vaiheen loppu ja uusi alkaa sitten. Kyllä. Nyt me kuule halataan tämän kampanjan päätteeksi. Kiitoksia. Kiitos.